Hei! Oi! Val! Hei Dragon! Tervetuloa katsomaan Mormohopin jo toista liveä! Meidät löytää Instagramista, TikTokista ja YouTubesta nimellä @mormorehop. Jos siis otatte mitään kuvia tai videoita, niin lähettäkää nimet tai tagatkaa meidät. Ja meiltä myös saa kuvakortteja tämän esityksen jälkeen, niin tulkaa toki ostaa itsellenne pari. Siinä saa niinku 3+1, eli aika hyvä diili. No mutta, oletteko te valmiina Mormohopin esitykseen Show More Talent! Tää on niin paljon ihmisiä tänään! Mä oon niin iloinen, mua jännittää ihan super paljon, mutta mä oon niin innoissani! Ei samoin, mutta mä oon niin innoissani, mä en kestä oikein. Mua taas ei jännitä yhtään. Mulla tuossa on perhosia vatsassa. Perhosia? Miksi sä olet vatsassasi? Miku, ei Shizuku tarkoittanut oikeita perhosia. Tää on meidän toinen live yhdessä. Miten me tanssitaan eka? Mä tiedän. Mun mielestä olisi tosi kohteliasta esitellä itsemme eka. Miltä se kuulostaisi teistä? Onko valmiita? Shizuku, miksi et hyppää korkeammalle? Mulla on korkean paikan kammo. Nyt kun kaikki tietää jotenkuten keitä me olemme, ajattelin, että voisimme viihdyttää yleisöä. Mitä meillä vielä talent shown? Miku, toi on ihan älyttömän tyhmä idea. Musta se kuulostaa hauskalta. Ehkä me voitais tehdä jotain yhdessä. Sä oot tosi hyvä näyttelemään, Airi. Mites me esitetään Romeo tuhkima? Romeo? Oot sä tosissas? Shizuku, se on Julia. Romeo ja Julia. Mut no, kyllä mä voin näyttää miten on kun oikea tähti. No niin, jes. Oi Romeo, miten kaipaankaan rakkauttasi, mutta ei, en saa. Perheeni on luvannut toiselle. Ei, Julia, en välitä mitä perheemme sanoo. Haluan sinut ja vain sinut. Olen valmis taistelemaan rakkauteni puolesta. Kukahan se mieskin
Pariisille minut on luvattu. Oi Romeo, älä tee mitään holtitonta. Ole varovainen rakkaani. Paris, sinä senkin! Se oli myrkytetty! Ei! Joo, rakkaani, olen pahoillani, että olet kyllä vahva. Ei! Romeo, rakkaani, nyt minutkin on myrkytetty. Ainakin saa jäädä rakkaani luo. Ehkä se Tuhkimon tarina olisi sittenkin ollut parempi. No niin, ja miksi Mähän sanoin niin, ja miksi sen tekstin piti olla niin imelä? No, ehkä meidän pitäisi pysyä tanssimisessa. Varmaan. Mehän voisimme esittää Romeon ja Tuhkimon tanssin muodossa. Idoleitahan me olemme. Sopii mulle. Watashi no koi o higeki no Julietにしないでここから連れ出してそんな気分よパパママにおやすみなさい全然夢を見なさい大人はもう寝る時間よ世界の魅惑のキャラメル恥じらいのすましも絡める今夜はどこまでいけるの噛みつかないで優しくして苦いものはまだ嫌いなのママの作るお菓子ばかり食べさせない知らないことがあるのなら知りたいと思う普通でしょ全部見せてよあなたにならば見せてあげる私のずっと恋しく死んでるなんてずっとだけ出かけてゆくわ魔法よ時間を止めてよ悪い人につられちゃうな羽に出だしたいなジュリエットでもその名前で呼ばないでそうよね結ばれなくちゃねそうじゃないとおかしくないわあれ私の夢Halo, hei! Moi taas kaikki. Oisko nyt mun vuoro tehdä jotain? Joo, okei. Mä ajattelin näyttää jotain outoa, joo. Haluaisitko nähdä taikatempun? Mä ajattelin, että mä kadotan jonkun esineen tänne hattuun. Joo, katsokaa ja hämmästykää, kun mä kadotan penin tänne hattuun. Tadaa! Haruka, mistä olet oppinut noin taitavan tempun? Miku, se taikatemppu oli ihan epäonnistunut. Hyys, Miku ei vielä tiedä, joten annetaan sen pitää hauskaa. Okei, kiitti Haruka, toi oli ihan mahtava. Mutta seuraavaksi on mun talentin vuoro. Mä oon varma, että te ootte oottanut tätä. Mä oon aina halunnut saada ihmiset nauramaan ja hymyilemään, joten mä ajattelin, että musta voisi olla tosi hyvä koomikko. Okei. Mikä olisi hyvä vitsi? Ai, anna mulle vinkki. Eikö sulla ole ne 246 vitsiä? No on, mutta niistä on vaikea valita. 246? Ei hätää. 246 on vaan tälle esitykselle. Tulevaisuudessa saatte tietää lisää. Okei, sun pitää päättää. Mikä niistä? Päätä. Se eka. Okei. Se sorsa. Okei, tää on niin hyvä vitsi. Te tuutte varmasti rakastaa tätä. Okei. Nyt kun me ollaan täällä, niin tiedättekö te missä puistossa sorsat hengaa? Sorsapuistossa! Sanoin, että se on hauskaa. Okei. Se klassikko. Joo, mä tiedän. Okei, mummu ja pappa pelas tennistä.
Ne pelasi tennistä. Sitten pappa hävisi. Etsinnät jatkuu edelleen. Nyt. Ja sitten vielä... Minori kiltti, nyt riitti. Okei, mä autoin sua niitten vitsien kanssa, mut nyt mulle riitti. Mitä jos me tanssitaan tähän väliin? Joo! Yes. Noniin, olihan se nyt hauskaa. Mä oon pahoillani, mä melkein törmäsin suhun. Mut Se on ihan... mun mielestä meidän pitäisi mennä takas tähän vitsien kertomiseen. Meillä on puoli tuntia aikaa, sen pitäisi riittää just mun 235 vitsille. Mä en jaksa oikeesti. So much. Justice for Minori, guys! Justice for Minori! Mä en kyllä tiedä, mikä oli naurettavampaa. Sun vitsit vai Harukan taikatemppu? Se olisi ollut parempi, jos mulla olisi joku muu pingviini kuin Burn. No jos sä olisit ollut hyvä taikuri, sä olisit taikunut Pempenin pienemmäksi. Haruka on loistava taikuri! No kiitos Minori, mutta en mä nyt niin hyvä oo. No eihän! Haruka on upea ja ihana ja mahtava ja kiltti ja upea ja ihana ja Anteeksi Minori, että keskeytän, mutta nyt olisi seuraavan tanssin aika. Aa. No voi harmi. Joo, tuu Minori, mennään tonne väkkärille rauhoittuun hetkeksi.
No niin, olihan toi nyt ihan hienoa, mut mun mielestä me voitais palata mun vitseihin. Shizuku lupas, että mä saan kertoa vielä yhden vitsin teille kaikille. Joten, haluuks tulla mun mikin pidetkäiksi? Tää on tärkeetä hommaa. Okei. Joo. Okei. Mikä on Mormorhopin lempieläin? Hyppypupu! Ei mitään. Seuraava vielä. Ei oo meillä tässä aikaa. Okei. Minkä takia hissivitsit on niin hauskoja? Koska ne naurattaa monella tasolla. Minori, mä en jaksa! Kiltti, ne on niin huonoja! Anteeksi yleisö, mutta nyt on ihan mun akku loppu tuon Viva Happyn jälkeen. Sopiiko, jos te tanssisitte jotain, minä tulen kohta takaisin. Mun vitsit! Vitsejä? Ei, Minori. Hyvät naiset, herrat ja kaikki muutkin yleisössä. Nyt, kun kaikki ovat saaneet esitellä upeat talenttinsa, on palkintojen aika. Palkintoja! Saako vitsipalkinnon? Nyt alkaa vähän jännittää. Ensiksi, Minori. Esityksesi oli hauska. En oikein ymmärtänyt niitä vitsejä, mutta Shizuku piti niistä, joten olen varma lahjoistasi. Saat hauskimman esityksen palkinnon. Mun pää on kyllä niin iso, että ei toi mahu. Vitsei saa tulla kysyä sit vielä myöhemminkin. Seuraavaksi Shizuku Airi. Esityksen oli niin liikuttava.
tarina oli traaginen, mutta näyttelitte sen niin kauniisti ja tunteikkaasti. Moi, Saatte kiitos. liikuttavimman esityksen palkinnon. Kiitos, olen niin otettu tästä. Kiitos, Pempen. Ja viimeiseksi, mutta ei todellakaan vähäisimmäksi, Haruka, esitykseni oli niin maaginen. En vieläkään käsitä, miten teit sen tempun. Siis Harukan temppu on niin hyvä, että älä kerro! Mut mä tiedän, miten se tehtiin. No. Kuitenkin, Haruka, saat maagisimman esityksen palkinnon. Tähän loppuun haluaisin vielä jakaa oman talenttini, tanssin ja idolin lahjan. Shizuku, Minori, auttaisitteko minua? Joo, todellakin. Toi oli niin hieno. Mun lemppariliike oli se vika, se oli niin hassu. Tanssitaanko vielä? Haluan tanssia vielä lisää. Meidän ehkä pitäisi kyllä lopettaa. Tähän lavalle tulee kohta ystäväni Wonderland-sekaista, joten meidän on aika lopetella. Penpen ei oo malttanut olla hiljaa, se on niin innoissaan, tää on niin vankahai! Musta tuntuu, että jotenkin sä oot enemmän innoissasi kuin Penpen. Mä oon kyllä innoissani näkemään Emun tanssimassa. Joo, mä oon kyllä niin kiitollinen, että me ollaan kaikki saatu päästä tänne lavalle, tälle upealle, hohtavalle lavalle. Ja me ei oltais täältä, ellei me oltais yhdessä. Meillä on vielä viimeinen näytös tälle showlle. Vika! Ei! Ei hätää, Minori. Meillä on tulevaisuudessa vielä paljon mahdollisuuksia tanssia yhdessä.
所を選んで輝くステージに立っている共に行くあなたの手掴んだその手が痛くないようにと願っているからかじかんでその度に温めてきらめく糸も落ちる影も全て愛していたから泣かないでそのためにそばにいる震える指にこの手を添えて今鍵を開けるまで泣いてるも怒ってるも幼い声が通る心配いらないよ笑えてるよ返事を歌にして届けてく今微笑んで優しさはその頬へきらめくライトも落ちる影も全て持ってゆくから乗り越えてその先へただ前へ歩いていく震える指にこの手を添えて今鍵を開ける錆びついてても消えない